50%. Helppo lasku on, ei vaadi se dosenttia yliopiston. Kaksi niitä tarvitaan, prosenttiin 100. Ja siis silloin 2 ei muuta tarvikaan. Kaksikymmentä %, helppo lasku on. Ei vaadi se dosenttia yliopiston. 4 niitä tarvitaan, 100%. Ja siis silloin 4 ei muuta tarvikaan. Kaksikymmentä prosenttia, helppo lasku on, ei vaadi se dosenttia yliopiston. 5 niitä tarvitaan, 100%, ja siis silloin 5 ei muuta tarvikaan. Kymmenen 10%, helppo lasku on, ei vaadi se dosenttia yliopiston. 10 niitä tarvitaan, 100%, ja siis 10 niin pilkku siirtyy vaan. Yksi 1% on 100 vain. Tämä mielessäni laskut oikein sain. 100 niitä tarvitaan, 100%. Ja siis silloin 100 ei muuta tarvikaan. 1% on 100 siis, ja jos tarvii laskea vaikka niitä 5, niin ja ensin 100 saat 1%, sitten kerro luvulla, jota kysyttiin. Jota kysyttiin.